Kaikki loppuun. Ikinä en tällaista akkua auta. Tää pysyy. Oho. Joo, mä en sitten ollut se, joka rikkoi ton valon. Ei se mene. Hyvä. Ja kaikki on jälleen mahdollisia. Mitäköhän kannattaisi laittaa ensin? Sitä on lussa. Nyt pyörii. No niin, tänään Lassi opettaa meille kuinka laittaa akun miinuskengän kiinni. Kas näin. Ja nyt se kiristetään. Se ei oo räikkä, se ei auta, että sä sitä eestää siinä. Mua pierittää. Ui juma, tuolla on hämähäkki. Ui jumma. Katsotaan lähteekö tää läjä käymään. Käyköhän. Hyvä. No niin, hän saa jatkaa, kun siellä työ on koko ajan. Tämä yksi herra ministeri laittaa tämänkin. Kohta jännitys tiivistyy. Käynnistyykö polo? Katsotaan, että täällä on varmasti kaikki menossa jakoremmin ja laturin väliin. Tämä on varmasti täydellinen sekasotku, joka ei oo tuo pistoke kiinni, tuo sisätilan pistoke, se polttaa sulakkeen, se on oikosessa. Tuo tuolta pakosarilta pois. Kauaa tätä ei kannata käyttää, koska, tai siis kovin isoilla kierroksilla, koska siellä on vanhat öljyt. Katsotaan, että siellä on öljyt koneessa. Sitten katsotaan vielä. Sitten tuo tuonne hukkaan. Katsotaan, että onko meillä nestettä. Paisarissa on vankata. On siellä. Joo, hyvä. Neste kuolee. Neste kuolee. Siellä se neste kuolee. Katsotaanko meillä pyyhkiä päällä. Oho. Täällä jää kätteen koko itse. Noin. Sitten se pitäisi nyt sitten katsoa, että kokeillaan ensin. Mä kokeilen ensin vaan vähän pyöräyttää räjässä. Puhallin toimii. Täältä lähti tulleen kaikki ihme nämä. Startti on vähän. Me unohdettiin laittaa sitä uutta bensaa. No niin, me tossa jo niinku varmaan huomasitte, että mä yritettiin jo tätä käymään, mutta mä muistin, että siellä on vanhat bensat, niin tää sinne vähän uutta tankkia. Ai. Niin meni. Bensakanisterin jalka. Tuo on paska. Katsotaanpa kuulkaa. Tää on helpompaa, jos mulla olisi suppila, mutta mulla ei oo. Oho. Katsokko, tuolla on tuo... Niin se menee nyt tuolle vammaisen hitaasti sinne. Joo. Kyllä sitä ainetta sinne menee, kun kuuluu tämmönen höri.
on vähän tullut tämmöstä kasvusta tähän kylkeen. Oho, meillä vähän. Eikä siellä ole tarpeeksi tuoretta. Mitä veikkaat? Vähän käy. Vähän nakuttaa. Varmaan sen kuulee. Joo, kuvaappa tonne alle. Kuvaappa sinne. Joo. Kuulostaa ihan dieselille tää auto. Hyvä pakovoikin. Töötti ei pelaa. Tänne tuli jotakin koivun. Hyi että näitä pidetään. Kuvaappa tonne. Oho. Siellä on vähän käryä tuo auto. Savua enemmän tuota alta mitä tuota. Mikä täällä on? Tuolla hämähäkin seitittyä. Ja öljypakotettu. Oi kau. Ei paljon viiti kaasutella, kun vanhat öljy. Tänne tulee vielä se vanha haju, mikä täällä oli tuo aina. Kyllä se varmaan on hyvä. Sammutetaan ja katsotaan kohta lähteekö se enää lämpimänä käymään. Tässä oli lämpimänä. Noin. Lukeeko aika? Joo, ei viiti rääkätä sitä tarkkia. Mehän nähtiin jo, että se käy. Joo, tuossa niinku varmaan näitte, niin se hän kyllä ihan nätisti roksuttelee siinä. Audi 80 pölykapseli. Ei se ei ronksutellut nätisti, mutta tämähän tosiaan ihan kävi nätisti. Nätisti, mutta tässä on tosiaan ollut ainoa sitä, mitä sen ajan, mitä tämä meillä on ollut, niin kylmänä vähän, ei kylmänä, lämpimänä vähän käynnistysongelma. Se tuo Tartin pentaksirata se rusahtaa, niin sinne, niin kun kuulitte, niin se rusahti silloin.
Ois se siitäkin vielä lähtenyt käymään, mutta kun ei vaan enää viittinyt sitä laittaa käymään ennen. Koska se oli jo nähty, että se käy. Mutta kyllä se olisi sitten vielä käymään lähtenyt. Nytkin mä voisin sen laittaa käymään. Se on vielä akkukin. Mutta se tosiaan siinä on hyvä. Hyvin korjattu vilikku se on. Aivan mahtava. Täällä on tämmönen vanne. Siellä on parumi. Talvivanne kakkoskoppasen golfivanteella. Tuolla on Polo alkuperäinen vanne. Täällä on Jeta-vanne ja piikkirengas. Ja täällä on Kallonaki jäänyt tänne ja täällä on Polo oma vanne. Ja nastetaan talvirengas eli sekarengas. Mutta joo, tämmönen käynnistysvideo tällä kertaa. Se on moro. Pensan huuruisiin tunnelmiin.